Ne voi tulla tämän Riian kanssa nää puomit tästä. Vähän meni pieleen, tulkaa vaan uudestaan. Paljon parempi. Sä oot ihan sairaan hyvä ratsastamaan, Elina. Mitä? Ihan perustasonenhan mä oon. No joo, mut silti. Sähän voisit ihan just siirtyä meidän ryhmään, niin ei tarvitse sen pikkuapinoiden kanssa ratsastaa täällä. Niin voisit tulla nyt ihan oikeiden ja osaavien ratsastajien kanssa ratsastamaan. No, joo, onhan tää vähän tylsää täällä yksin näiden kakaroiden kanssa ratsastaa. Ihan oikeesti, Elina, oo jo hiljaa. Oho, mä en oo ikinä kuullut, että toi Milla huutaa. No mitä nyt? Mitä sä siinä rogeet, pitsin pikkuapina? No ei mitään, voitko olla hiljaa, niin Risto ei säikö. Mä en pysty keskittymään tällä tunnilla ihan oikeesti. Hei joo, ehkä nyt on parempi, että tytöt lähtee tuolla kentän laidalta nytten pois. Tää häiritsee tätä tuntia. Vitsinä ärsyttävä. No jaahas sitten. No hei, penaa muakin. Hei, nyt voi sitten tulla Milla Riston kanssa noi puomit. Vähän reippaammin ensi kerralla. Ei edes osaa ratsastaa. Jaha, tuo Ristoponi on tuolla kentällä. Mitä tuolla tehdä sitten myöhemmin uudestaan? Hei, nyt kun te olette eri suunnasta niitä puomia siis, niin mun pitää käydä katsoa, kun tuolla on joku tyttö, joka näyttää vähän eksynältä, niin mä käyn kysyä, onko se eksynyt? Joo, okei. Moikka, kuka sä oot? Moi. Etsitkö sä jotain vai oletko sä auttamassa ratsastusta täällä tallilla? Vaan tulin katteleen näitä ponskeja. Okei. No, mä nyt teen jatkamaan tunnin pitämistä. Joo, kattelemassa ponskeja. Kyllä toi Elina kyllä vieläkin paremmin ratsastaa kuin toi Milla. Niin, ja mä en edes tykkää poniratsastajista, joten toi on varmaan ihan kauhea toi Milla. Tai no sehän kyllä onkin, koska se on käynyt, että oli jotain ihan sama. Okei, nyt me siis lopetellaan, niin alkakaa sitten tulla loppukäyntejä ja raveja. Tai no ravithan me just tultiinkin, niin tulkaa nyt vaan loppukäynnit. No blää, loppukäynnit on ihan tylsiä. Onneksi mun ei tarvitse enää kohta olla täällä yksin, kun nämä kaikki saman päivän tallilaiset ja tuntilaiset, niin ne on ihan sairaan ilkeitä mua kohtaan. Tai no, toisaalta enhän mä nytkään ollut yksinään, koska täällä on ollut nämä ihanat hevoset. Mut ihan sama. Kuitenkin kohta se tulee. Hei Elina. Oliko sulla jotain asiaa mulle? Kerro sun asias. Mä vaan ajattelin, että olisitko sä voinut viedä ton harjapakin, kun me molemmat harjattiin siitä heidän hevoset ja sä oot pieni jo Riian tarhaan. Mä oon täällä sen takia, että mä saan ratsastaa, ja mä en oo täällä sen takia, että mun pitäisi palvella sua, joten en todellakaan. No ei olisi edes pitänyt kysyä. Ton Elinan kanssa ei voi puhua mitään, kun se on aina tämmönen ärsyttävä. No niin, mutta me lähdetään nyt näin Risto. Okei, nyt tiedän tää harjapakki, mitä Elina ei suostunut viemään. Tai on kyennyt viemään. Ei. Okei, sitten tää harjapakki tonne, noin. Mitä ihmettä? Siis tytöt, ette ikinä arvaa. No mitä nytte? Siis se vitsi Milla, joka oli mun kanssa samalla tunnilla, niin siis se pyysi mua viemään jonkun harjapakin, josta mä en käyttänyt yhtäkään harjaa. Vitsin laiskamaton luuseri Milla, kun ei jaksa edes viedä mitään yhtä harjapakkia. Oh my god, vähän noloa. Miksi mitään nauraa rostolle oudosti?
Mut joo, kuitenkin aika hassua. Ja mitä se edes kehtaa? No en tiedä kyllä, mitä se mulla alkaa kehtaa tollaista tekemään. Just joo. Kuka tuolla paiskoo ovia? Jaa, toi luuseri Milla. Miksi noiden pitää olla noin ärsyttäviä? Onko Milla kaikki hyvin, kun sä itket? Joo, ei kun siis on kaikki ihan hyvin. Mulla vaan tuli äsken haukotus, niin mä varmaan näytän sille, että mä olin itkenyt. Okei, no. Tuleeko se sun yllätyskohta tai mikä onkaan? Joo, kyllä sen pitäisi kohta tulla. Äiti ja iskä varmaan kohta tulee. Joo, no okei, silloin karsina sitten tuolla tallissa se ensimmäinen. Okei, kiva. Mut mä nyt menen tästä, niin moikka! Jaha, se luuseri Milla meni märisemään tonne. Voisin ehkä mennä vähäksi aikaa katsomaan Ristoa. Mennäänkö talliin? Joo. Tyypit, tuleeko sulle ulkona traileri? Mennään kattoo, ja kuka tää saa uuden hevosen? En ainakaan mä. Juu, enkä mä. Meidän vanhemmin ei ois edes varaa varmaan mun ollaan hevosen. Mennään nyt katsomaan, millaisen hevosen Mia on ostanut. Jes, se tuli! No heippa Milla. Moi äiti, meniks matka hyvin? Joo meni, mut jotain tuolla ihmeellisesti kolisteli, niin me ottaa se ulos tuolta. Tää ei voi olla todellista. Miten Millan perheellä on varaa omaan hevoseen? No en kyllä tiedä, mutta katso millainen kakkapykälä sieltä trailerista tulee. Varmaan joku pikkuponi, joku 500 euron poni. No niin, meppä nyt hakemaan sieltä trailerista. Joo, ei tarvitse kahdesti sanoa, koska mä todellakin haluan nähdä sen mun hevosen. Se on niin kaunis! Avaa se takaluukku tai se. No juu. Joo, on. Voi tulla. Oh my god, sä oot niin kaunis. Ihanaa. Tervetuloa sun uuteen kotiin, Kikka. Mä viin sen varusteet sitten tonne, no mikä varuste vaikka onkaan, niin sä voit viedä sen sitten sinne karsinaan, se on se ensimmäinen karsina, ja käy kahtaa sinne vettä. Joo, okei. Mut pääsis mä huomenna ratsastamaan? No joo, voit nousta sinne selkään, meet vaan käyntiä ja ehkä pikkasen ravia, koska se hevonen pitää kuitenkin vielä kouluttaa, se on vasta 6-vuotias. Eikö siis, anteeksi, 5-vuotias. Joten se pitää vielä kouluttaa ja sillä ei vielä koskaan niin laukattu ratsastajaselässä, että sillä on kyllä tuttu ne varusteet ja sillä, mutta sillä ei ole niin laukkaantu ratsastajaselässä, niin sitä pitää sitten vähän niin kouluttaisia ja niin, ja käytöstapoja. Niin, okei. Mutta mun pitää nyt iskän kanssa lähteä viemään tätä traileri takaisin sinne, mistä me tää vuokrattiin. Joo, okei. Se oli kyllä niin nätti. No joo, ihan kivan näköinen, mutta ihan silti kauhea. Milla, sano... Se jotain sen puhun sen äitin kanssa, että se on niinku vaarassa vielä periaatteessa, tai sitten pitää kouluttaa, niin varmaan kouluttaisi semmoisen luuserin niinku Millakin. No niin, varmaan. No keksitään jotain. No niin, keksitäänkin. Koska tää ei ole reilua, että kallin ärsyttävin tyyppä saa oman hevosen. Saanko me täyttää tähän pesupaikalle tän vesiastian? No mitä luulet? Et todellakaan, jos et näe, niin me ollaan tässä nyt. Hei Elina, kyllä mä voin tästä väistää, mut älä luulekaan, että meillä on sun kavereita. No en luulekaan. Vitsi, mä oon niin ärsyttäviä. Tossa on toi vesi. Ja tossa on sulla nyt tän heinät myös. Mut moikka Kikka, äiti tai iskä tulee nyt hakemaan mua, niin... Tai siis tulee varmaan kohta, niin ratsastaan sitten huomenna. Tai siis mä ratsastan sulla huomenna. Ai niin, Kikka. Ja varo sitten niitä ilkeitä tyttöjä. Ne ei oo hyväksi sulle.
Mun pitää nyt lähteä, niin moikka. No heippa. Voinko keksiä jotain? Ai niinku mitä? No, rikotaan Kikan päitset. Tai mikä riimu onkaan. Onks sä hullu? No hei, jos niillä on varaa oman hevosen, niin kyllähän niillä pitäisi olla niinku säästöt, jos vaikka sattuu jotain tai joku menee rikki. Niin ne voisit ostaa vain uuden. No joo, mut... No ihan sama. Se on varmaan siinä naulakossa tuolla oven vieressä sisällä tallissa. On varmaankin. No tossahan ne on. Pitää kaivaa sieltä ihme eläinlääkärisalkku tai mitä onkaan, niin sieltä, tai ensiapulaukku, niin sieltä ne sakset. No ainakin mä löysin jotkut sakset. No tossa noi on nyt. Ei, sä ymmärsit väärin, vaan siis sä leikkaat ne. No okei. No, tästä. Oh my god. Mitä mä tein? Toi on ihan tyhmä idea. Mitä sä nyt sekoit? Toi oli just hyvä. Hei, tää ei oo silti oikeesti kivaa. Vaikka me ollaan tehty ainakin tämmösiä tyhmiä juttuja, niin mun mielestä tää ei oo yhtään hauska, koska mietipä jos sun hevoselta rikottais sellaiset sun hienot ja kalliit, niin riimu. Niin, olisiko se kiva? Olisiko sä iloinen siitä? Ihan oikeesti Siiri, sä oot ihan sairaan ärsyttävä. Niin oot kuule sinäkin. Pysy kaukana musta, äläkä ikinä enää niin pakota mua tämmösiin juttuihin. Mun on pakko myöntää Miilalle, mitä mä tein. Musta tuntui niin pahalta. Okei, mä huomenna kerron sille. Kivasti. Pidä sitten kiva tallipäivä Kikan kanssa. Ja tietysti sun kavereiden kanssa. Joo, totta kai, paitsi mulla ei kyllä tallilla kavereita, mutta ihan sama. Ai eikö? Mä luulen, että se ihmeen punatakkien tyttö ja se sinitakkinen tyttö ja se toinen punatakkinen tyttö on sen kavereitasi, jotka on tuolla kentällä. Ja toinen yksi pesupaikalla. No ei kyllä. Okei, no mutta sun pitää mennä, koska mun pitää lähteä töihin kohta. Joo, moikka. Oh my god, se tuli. Mitä ihmettä? Kuka on rikkonut nää? Ihan oikeesti joku on rikkonut noi Kikan riimun. Toi on ihan sairaan kallis. Ja toi ei voi olla itsestään ratkennut, koska se on ihan uusi ja tuossa näkyy, että sitä on leikattu. Koska se on tuosta yhteistä tietystä saumasta vaan katkennut. Mun pitää kysyä Miiltä, onko täällä jotain varariimaa, mitä mä voin lainata vähän aikaa Kikalle. En mä kyllä tarvitse mitään riimua. Voin ihan vaan niinku hoitaa sen tuolla karsinassa. Voi Kikka, joku on rikkonut sun riimun. Okei, nyt mä oon harjannut sut ja nyt mä olisin nämä varusteet sun päälle. Okei, nyt me ollaan valmiita, joten voidaan mennä kentälle. Okei, Toffe, ota tästä. Mä käyn nopeasti sanomassa jutun. Moi, luuseri Siiri. Moikka. Räkänokka Roosa. Niin, puhu vaan omasta puolestasi. Joo, Kikka, älä välitä noista. Noi tulee taas tuohon ärsyttämään. Pääsin tähän tästä. Kyllä me ehkä pääsin. Okei, pääsin, hyvä. Miksi Siiri tulee tänne? Milla, tuu käymään. Oikeasti Milla, tuu käymään. Mä en aiokaan haukkua tai kiusata tai mitään. No mitä asiaa? Kerro sun asias äkkiä, koska mä en jaksa kuunnella mitään hölynpölyä pahan puhumista. Siis mä oon oikeesti tosi pahoillani ja sori kun mä oon oikeesti kiusannut ja kaikkea. Mä tajusin millainen Elina oikeesti on ja Roosa.
Niin varmaan. Tai joku teidän vitsi pränkki. Ei oikeesti oo, ja mä voin paljastaa, että mä oikeesti rikoin ne riimu. Tän sun kikan, tai siis kikan riimun. Miksi? Mikä järki? Ne oli 100 euron riimu. Iina pakotti mua. Jaaha. No, sun ei silti ole tehdä sitä. Oikeesti mä oon niin pahoillani. Musta tuntuu, että sun ehkä pitäisi nyt lähteä täältä kentän laidalta. Siitä sai vitsi luuserit. Meillä menee ihan hyvin. Sulla on aika reipas käynti. Kokeilla sitten vähän ravia. Eli teillähän menee ihan sairaan hyvin. äiti kyllä sanoi, että me ei saa laukata, mutta kokeillaan edes vähän sen laukkaa. Meillä menee jo niin hyvin. Mitä ihmettä? Sä et vaikuta yhtään siltä, että sä olisit vielä niin nuori. Okei. Ei, mitä vikurointia nyt, ei. Pidä sun meetfurstis hallinnassa. Kikko ei oo mikään meetfursti. No sori vaan vitsin älykääpiö ärsyttävä. Niin, koska mulla on enemmän älyä päästä toisin kuin sulla, kun oot tollanen näsäviisastelija ärsyttävä. Ja dissaat toisia. Kattoisit oikeesti joskus peiliin ja kasvaisit aikuiseksi. No kieltämättä ei ole, sä oot kyllä aika välillä vähän ärsyttävä. Roosa, ihan oikeesti, sä oot ihan tyhmä. Niin, tai sit sulle ei vaan. On mitään muuta sanottavaa, kun sä jäät jostain asioista vähän niin kuin toisilleen niin kuin kiinni. Mä en oo jäänyt mistään kiinni, vaan te ootte niin ärsyttäviä. Joo, jauha vaan tosi juttuja. Mä saan kyllä paljon parempia kavereita kuin jotain tollaisia yllyttäjiä ja kiusaajaa. Sä aina pakotat kaikki toisenlaisiin tyhmiin juttuihin mukaan. Häpeäisit. Häpeäisit. Oo jo hiljaa. Elina, mitä täällä tapahtuu? Tää teidän huutaminen kuuluu tonne tielle asti. No joo, Elina on kiusannut täällä toisia vaikka kuinka kauan ja yllyttänyt mua ja Siiriä tekemään kaikkea tyhmää. En! Mitä? Ja Elina on halunnut koko ajan, että mä ja Siiri kiusattaisiin Siiriä. Ja se on yhdessäkin ei Siiriä, vaan siis mä ja Siiri. Niin se on pakottanut mua ja Siiriä kiusaamaan Millaa, joka on tuolla kentällä. Elina, mitä? No niin, mutta onhan Siiri ja Roosakin ollut tässä mukana. Elina, mitä? Nyt autoon. En. Sä muutat sitten sun isää luokse. Okei, ei. Ihan just autolla. Ja Roosa, mä ilmoitan sun vanhemmille ja Siirin vanhemmille myös. Oikeesti, mä oon pyytänyt jo anteeksi ja mä oon tajunnut jo kauan sitten, että Elinan kaveri ei kannata olla. Muista sitten se, että mä ja sun äiti ja Siirin äiti ollaan aika hyviä ystäviä, joten tästä teille kyllä puhutaan kotona. 2 päivän kuluttua. Hyvä kikkaa! Ei juutua taas ton kiusaamaan. Me ollaan tosi pahoillamme. Okei. Ja me kaikki nytten korvataan tää sulle, niin me ostettiin sulle nytten uusi riimu. Tai siis Kikalle. Joo, me ollaan kaikki tosi pahoillamme ja me ei olla ikinä saatu kiustaa sua tolleen. Mä ymmärrän kuinka paha mieli sulla olisi tullut, kun me ollaan vaan haukuttu ja kiustattu sua tallilla. Joten mä toivoisin, että sä voisit antaa meille anteeksi. Se tuli aika puskista, mutta siis pitää ehkä miettiä. Tai ei ole niin helppoa antaa anteeksi, kun te olette kuitenkin kiusamaan jo 3 vuotta täällä tallilla. Joo, oikeasti tosi paljon soria. Mut mun pitää mennä, moikka! Plää. En mä kyllä edelleen tykkää Milosta, mut joo, kyllä mä tiedän, kuinka paljon siellä on varmaan ollut. Joo, no mekin nyt mennään tästä, mutta tossa on toi uusi riimu. Mitä just tapahtui? Osaisiko ne just pyytää anteeksi? Muutaman kuukauden kuluttua.
Joko vaihdetaan, mä haluan tulla myös kokeilemaan Kikkaa. Ja mä Siirin jälkeen. No kai me vaihdetaan, mutta siis tää Heppa on ihanaa. No, Kikka on kyllä tosi ihana.